Kyllä mä oon nyt niin epätoivonut hyttysten kanssa, että mä otin nyt tonkin vehkeen sit taas käyttöön. En tiedä auttaako toi yhtään mihinkään mitään, mutta siinä se nyt kumminkin hurisee ja saa hurista ainakin ton kaasupullosen tyhjäksi. Vielä joku, voisiko se puoli kiloa viedä kaasua vuorokaudessa, joku semmonen sinne varmaan on. Mutta kyllä en tehnyt niin paljon on niitä hyttysiä, että oikein olo on vähän epämieltä, kun koko ajan kalvaa. Kattelin, tuommoinenkin härveli maksaa, kun tämä on se, mikä ei tarvitse mitään sähköjohtoa, että tämä tekee itse itsellensä sähköä, niin 1200 näkyvällä hinta. Ihan törkeä. Mä oon silloin maksanut tästä tonnin, kun mä oon nostanut se joskus 7-8 vuotta takaperin. Ja hyvin vähän ollut käytössä, kun mun mielestä on lähinnä vitsi, mutta kyllä mä nyt niin epätoivinen oon, että totakin nyt tarviisi koittaa. Koitin äsken vaunun kattoa sinne vähän pestä ja siivoilla, niin